kaikille. Nyt me tehdään se meidän asuntoesittely, mikä me luvattiin tehdä. Ja me ollaan nyt rakennettu tämä. Mennään ensin meidän salakäytävä, tuu. Mä käytän sitä, koska mä oon mun interiöri. Älä kerro mitä interiöristä, tämä ei ole mikään interiöri, me ollaan rakennettu tämä itse. Interiöri on huone, jonka on rakentanut itse. Etkö sinä sitäkään tiedä? Tiedän, mutta eikö sitä pitänyt olla sitä aitoa, eikä tätä fikkiä? Mitäs täällä on? Tuolla. Ja siellä on minun Spider-Man sohvan. Tämmönen outo huone. Mä en tiedä, miksi mä tein tähän tämmösen huoneen, mutta... Tämä on nyt tämmöinen huone kuin... Tässä on Venomin tämä logo ja Darth Maul ja... Tää ottaa valot pois. Kattokaa, miltä näyttää ilman valoa. Tää näyttää hienoa. Mut kun toi meidän vision koko ajan nyt sählää tolla. Mä katsoin, jos tohon voisi lisätä jotain. Tää se isomma kämpä. Esittele vaan sitä huonetta. Joo, tältä se näy... Vaikea esitellä, kun sä tulet koko ajan siihen. Tältä se näyttää ilman valoa ja tosi chilli ja hieno. Ja tossa on Spider-Man ja tossa on Darth Vader ja Kylo Ren. Avengers logo, Venom, Vision, sit joku hämähäkki ja tossa on... Tää on joku Heroes Duty-peli, mitä ei pysty pelaamaan. Tää on Red Venomin tuoli. Tää on Red Venomin tuoli. Pääsekö mä sinne sisään? Pääsekö sinne? Melkein. Tässä on Kapteeni Amerikan vanha kilpi. Ja tässä on... Pääsin sinne sisälle! Tässä on minun Iron Man sohvani. Ei ole sinun, se on meidän yhteinen sohva. Ja... Tuossa on Ultron ja Ant-Man. Tää oli meidän periaatteessa meidän huone. Mitäs me nyt esitellään? Pelleillään vähän. Vai mitäskö meidän toivoksiin näyttää pari juttua, mitä me ollaan tehty? Battle Arenaan. Niin siis me ei olla, te ette ole nähnyt meidän toivoksiin pitkä aikaa, eli meidän lelulaatu. Siellä on nykyään kaikkea. Ah, tänään on ollut uusi lahja. Katsotaan mitä se on sisällä. Ava gifti. Mikä se on? Pelikone! Vainainen. Ihan sama mikä on. Noniin, selat kutsuja. Hyväksy kutsu. Me näytettiin meidän asunto. Nyt me näyttää meidän uusi juttu lelulaatikossa. Mitä te ette edes tiedä vielä. Koska viimeksi vedettiin lelulaatikkoa 2 videota sitten, eikö niin? Niin nyt ette tiedä, mitä me ollaan tehty ennen näitä kaikkia videoja. Tehtiin pari asiaa. Niin, tehtiin pari hienoa asiaa. Avengers Tower on tapahtunut. Ja eilen minun Ultroniltani lähti käsi. Ja Ultron on silti elossa. Ei hätää! Ei hätää, jos te olette Ultron-faneja. Ultron on elossa vielä. Hän ei ole kuollut. Täällä Avengers Towerin sijaan tänne tuli kaikki autot ja tämmöiset. Näkymätön mopo. Fastest as fuck. Beep. Uff. Minä tipuun alas. Jäi. Ui. Me nyt näyttää. Sankarin tuhoaja ovi. Sankarin tuhoaja ovi. Tässä on meidän Battle Arena. Mikä on sankarin tuhoaja ovi? Tältä se näyttää. Mä en jaksa aina olla tässä ärsyttävässä jutussa. Mä oon nyt ottaa tän pois. Noin. Nyt mä oon normaali. Ja tässä on meidän Battle Arena. Ja tosiaan me luodaan tänne. Tosta päästään sisään ja... Tosiaan me luodaan tänne välillä tämmösiä... Ja jos te laittakaa kommentteihin, jos teillä on tää peli ja te haluatte vetää meitä 1v1, niin... Tai 2v2. Niin, siis kommentteihin ihmeisiä... Jos haluatte pelata meidän kaa... Mobile Battlegroundsia tai jotain, niin... Laittakaa ihmeessä kommentteihin. Dauntlessia tai jotain pelejä. Niin, laittakaa ihmeessä sit kommentteihin. Ja... Me kyllä hittikin...
Teidän pitää, jos te hommaatte tämän pelin, eli teillä on tämä peli, niin suosittelen lataamaan Disney Infinity -tilin, koska sitten pääsette online-peleihin pelaamaan meidän kanssamme. Niin, joten tänne Buffe Areenaan. Ja se tapahtuu sitten, kun mekin hankitaan se tili. Meillä niin. Minulla oli se tili, minulla Red Venomilla oli se tili, mutta se maagisesti poistui. Ja sitten me voidaan, me tehdään se vasta niin kuin sitten siellä, kun ollaan minun luona, koska sitten siellä on, sitten me ehkä siinä saattaa toimia online siinä vai mitä. Missä? Siinä, koska siinä ei toimi kaksi pelaajaa, koska sitten tälläkin käyttäjällä täytyy luoda Disney-tili. Niin. Hei muuten! Tehdään tällä käyttäjällä online, mutta ei peleistä se plus, sitten tehdään vaan tälle, niin kuin, tiedätkö, Disney-tili. Ja mitä? Ja muuta. Mulla on hyvin huono muistin myös. Jep, joten Tamia. Täällä meillä on aina kaikki battlet täällä pelaajien kanssa. Ja bossien kanssa. Niin, jos joku haluaa tulla vetää bosseja vastaan, niin ei ongelmaa. Ollaan luotu jo kaikki. Niin. Siinä on ovi meidän kotiin. Voisi luoda pari asiaa. Oi, oi, oi. Täällä on pari asiaa. Kenellä pari asiaa? Täältä on poistunut nämä. Niin, tosta oli poistunut meidän voimajutut, tai ne tommoset hyvät, missä me saatiin kaikki hyvät voimat ja tommoset. Se on poistunut, joten en tiedä miksi. Niitä voimia oli 5 vai? Joo, kai, mun muistaakseni. Nopeus, voima, kesto ja elvytys. Ihan sen. Me voidaan, se on kiva, ja laittakaa kommentti, haluatte paremmin pelisettiä lisää, tai sit Battlegrounds niinku videoita lisää. Eks niin? Mm-hmm. Tänään tehtiin jo yksi Battlegrounds video. Riippuu vähän halusta lisää, niin me voidaan tehdä kenties. Kenties? Kenties, ja nyt minusta tulee Hulkbuster, mikä röki tätä Hulkia huolella. Ja siksi mä oon Hulkbuster, koska sillä on helppo tappaa Hulk, koska se on yhtä voimakas. Tai no se on vähän voimakkaampi kuin Hulk. Kyllä. Eiks niin? Mä en pahis. Mä koitan auttaa sua, Hulk. Ja täällä me tosiaan tehdään näin. No mennään tähän. Hei, päälle. Ja otetaan tässä niinku näin. Nyt mä oon supernopea, niinku varmaan näette. Ja me kaikki voidaan olla supernopeita tuolla kyllä. Ja sitten täällä on supervahvuus. Mä teen niinku sairasti damagea. Ja sit sä tapat niinku melkein ykkösestä. Niinku. Ja sitten tää sininen on taas se, että sä saat resistanssia. Puolustusta, joo. Ja vihreä sä saat elämää. Näin. Stoppa, Hulk. Super... Stop right there, Hulk. Ne loppu. Hulk on niin kuollut ihan just. Pitäis kuolla tästä jo. Miksi se kuollut? Mitä se lähtee pois täältä? Lähti mun perään. Mä pidän Hulkin Battle Areenaa. Sinä olet aliarvioinut minua. No niin, mä tapoin Hulkin. Mitäs siellä tapahtuu? Autatko vähän? Joo, voisin auttaakin. Hei!
ettei tahtoa lisää. Pääsen pakoon sitä, että minä en kuole. Niin. Mitäköhän tapahtuu, jos on Iron Fist ja tekee ton? Mä voin muuten olla Iron Fist jossain vaiheessa. Mä en pysty paeta. Voit lyödä ainakin. Alkukantainen, ei se ole kyllä alkukantainen. Super. Musta tuli just tuplasti voimakkaampi, kun mä lensin tän päälle. Musta tuli tuplasti voimakkaampi, kun mä lensin tän päälle. Joo, ja musta tuli vähän liian voimakas, eks niin? Jep. Ja laittakaa kommentteihin aluksi, että me tehdään lisää tätä peliä nytten tänään vielä. Ja mä tiedän. Sen mä tiedän, että mä oon hetken Iron Man joku sekunnin tyyliin. Ja tää video voisi olla niinku vähän niinku tässä. Moikka. Odottakaa hetki. Mä teen yhden hienon jutun nopeasti. Noniin. Katsokaa tää. Katsokaa nyt Red Venomin ruutua. Eikö se ole aika siisti muuvika? Kamut. Toi ja sit noi mislet, niin. Se tekee ihan hitaasti damagea sitten. Mut tää video vois olla tässä. Moikka. Oh, mitä vitsiä. Tää video vois olla tässä. Moikka. Moi.